Okei. Oikein hyvää keskiviikko aamua, kello on 10 ja me aloitetaan meidän tämän päivän webinaari. Meillä on tänään ohjelmassa tämmöinen kuvio kuin asiakaskokemus verkossa. Ja mulla on mukana Ilona Rauhala. Päästän Ilonan ihan kohta ääneen. Käydään muutama asia tässä ihan ensin läpi. Tervetuloa kaikille. Webinaari nauhoitetaan ja me laitetaan webinaari sitten verkkoon kaikkien katsottavaksi. Ja mä veikkaisin, että kun kiireellä me kerkeämme tämän editoimaan, niin se tulee sinne loppuviikosta. Semmoinen varoituksen sana ihan alkuun on se, että tämä webinaari saattaa sisältää ajatuksia ja toimintamalleja, jopa ehkä mielipiteitä, jota sä et ole koskaan kokeillut tai sä et ole koskaan kuullut niistä, niin toivomme että asioihin suhtaudutaan avoimin mielin. Se, että jos et ole itse jotain asiaa tehnyt, niin voi olla, että joku toinen sen on saattanut tehdä ja saattanut saada siitä jopa tuloksia. Mutta hyvä, ei siitä sen enempää. Mutta mä lähden tämmöisellä kuvalla liikkeelle. Mä kävin eilen Yrjölän Tomin kanssa, joka on mun yhtiökumppani, Susi Lounalla, ja tämmöinen kuva oli Finlaysonin sisäänkäynnistä suoraan takaseinässä. Siellä luki, että maailman ja ihmisen väliin tarvitaan jotain pehmeää. Ja nyt kun me puhutaan asiakaskokemuksesta, niin musta tässä on joku pointti. Herättääkö susta Ilona mitään fiiliksi? Tämä herättää musta tosi paljonkin fiiliksiä. Nythän tällä hetkellä maailman ja ihmisen väliin rakennetaan paljon teknologiaa, ja teknologiaa me pidetään usein tämmöisenä niin kuin hyvin kovana. Ja sitten samaaikaisesti meidän pitää koko ajan muistaa tätä asiaa, että siellä kaikkien klikkausten takana on ihminen, ja ihmisen mieli on sitten kuitenkin loppujen lopuksi tämmöinen vähän pehmeä, eli me tarvitaan myöskin näitä kykyä tuottaa oikeanlaisia tunnekokemuksia. Tämä on erittäin hyvä slogan. Joo, koska me ei puhuta tänään teknologiasta oikeastaan ollenkaan, se on täysin epärelevantti seikka. Puhutaan verkosta, puhutaan ihmiskokemuksista ja näin. Ja pitkään kun olen tehnyt verkkosuunnittelua ollut tuossa asiakashankinnassa verkon puolella, niin tämä on hirveän teknologinen sekasikio soppa, jossa on ykkösiä ja nollia ja sitten pohditaan kaiken näköistä softaa ja mikä softa sopisi meille ja näin päin pois. Mutta koitetaan tänään keskittyä tuohon ihmiseen ja siitä tuossa hommassa on kysymys. Mun nimi on Jani Aaltonen, mä oon perustajaosakkaan Aaltonen Yrjölä Sales Communicationsissa ja sitten mun on ihan loistava kunnia saada viestintäpsykologi Ilona Rauhala mukaan tämmöisestä firmasta kuin Paloma Corento. Ihan muutama virke. Ilona, kerro kuka sä oot ja mitä sä oot tehnyt. Mä oon tosiaan psykologi ja mä oon 17 vuotta auttanut organisaatioita erityisesti muutostilanteissa, mutta sitten myöskin asiakaskokemuksen rakentamisessa ja mä oon erikoistunut ylimmän johdon avainhenkilöiden henkilökohtaiseen valmentamiseen myöskin, mutta psykologina totta kai nämä tunnekokemusten tuottamiset on koko ajan keskiössä. Se liittyy sekä johtamiseen että asiakaskokemukseen. Hei, mahtava juttu. Mä halusin psykologin ehdottomasti puhumaan tästä asiakaskokemuksesta oikeastaan sen takia, että psykologian tiede, joka tutkii ihmisen käyttäytymistä ja sitten tavoitteellista toimintaa. Ja nyt kun me suunnitellaan niitä meidän asiakaskokemuksia, niin laitetaan se asiakas sinne keskiöön, niin eikö totta, että sillä ihmisen käyttäytymisellä saattaisi olla jonkunmoinen niin kuin pointti tässä koko jutussa? Sillä on tosi iso pointti, koska loppujen lopuksi niitä päätöksiä kuitenkin tekee se ihminen. Ja vaikka tämä teknologia on tässä kehittynyt, niin fakta on se, että nämä aivot, jotka on meidän päässä, niin ne on ihan samat ne savanniaivot, jotka meillä on ollut silloin tuhansia vuosia sitten, ja ne ei ole tässä kauheasti muuttunut. Ja siellä on olemassa selkeitä lainalaisuuksia, joita me tällä hetkellä jo tosi paljon ymmärretään, ja ymmärrystä siitä, että miten tunnekokemukset muodostuu ihmisen aivoissa ja miten se vaikuttaa sitten ihmisen päätöksentekoon. Loistavaa. Mä haluan vähän mainostaa sua. Sä oot kirjoittanut kaksi kirjaa. Toinen on Johda ihmistä, toinen on psykologia johtajille. Tai itse asiassa oot kirjoittanut kyllä enemmänkin kirjoja, mutta tuossa on nyt kaksi kuvaa viimeisimmistä kirjoista. Molemmat on Talentum julkaissut, pääasia, organisaation, psykologinen pääoma. Ja miksi sä oot kirjoittanut nämä kirjat? No koska psykologiassa on valtavasti tärkeitä tietoja. Nyt kuitenkin näyttää siltä, että yritykset ja organisaatiot, jotka ymmärtää näitä tätä tavallaan henkistä pääomaa ymmärtää näitä psykologisia lainalaisuuksia, niin tekee parempaa tulosta. Eli tällä hetkellä monilla yrityksillä on sama teknologia käytössä, niillä on sama osaamista käytössä, mutta sitten se, jotka pystyy johtamaan ihmisten mieliä, ihmisten asenteita, niin ne vaan tekee, ne suoriutuu paremmin, ne saa parempaa tulosta. Eli sillä on kaikki merkitys meidän onnistumisen kannalta.
Jes, ja hei, sä sait kunnia maininnan yhdessä Makki Leppäsen ja Anna-Mari Heikkilän kanssa tästä pääasia organisaation psykologinen pääomakirjasta, kirjallisuuspalkinto, joka oli siis Suomen Ekonomiliiton, ja tuossa on Timo Saranpa ja Anna-Leena Hemmingin allekirjoitukset. Ketä ne on? Tämä on ihan mahtavaa. Ne on Ekonomiliitosta, ja tuossa Raadissa oli ihan huikea porukka arvioimassa noita kirjoja. Siellä oli muun muassa Microsoftin entinen toimitusjohtaja Ari Rahkonen ja Helena Ooman ja Mika Aaltonen, ja oli kyllä tosi upeata saada olla tämmöisessä joukossa mukana ja saada tämmöinen kunniamaininta tästä kirjasta ekonomeilta. Hyvä. Eli psykologia ei ole siis mitään hörhöjen, viherpiipentäjien ja villapaitaporukan juttu. Joo, se on helposti se, mikä tulee mieleen, ja toki siellä on paljon sitäkin porukkaa, mutta kyllä psykologinen tieto on tällä hetkellä niin ajankohtaista, että välillä jopa hirvittää, miten kuitenkin edelleen vähän sitä hyödynnetään ja käytetään organisaation suunnittelemisessa, johtamisessa ja asiakaskokemuksen tuottamisessa, koska siellä on niin valtava meri tietoa, jota tutkimuksellisesti ollaan pystytty osoittamaan, mutta parhaimmathan sitä hyödyntää erittäin taitavasti. Jes. Hei, pohditaan tätä hiukan. Asiakaskokemus on tärkein erottava tekijä. Se on semmoinen statementtilause, mikä mä halusin ottaa tähän systeemiin. Ja mulla on itsellä semmoinen kanta, että kun sun hinnoittelu on sama, sun tuote on sama, niin mitä siitä jää jäljelle? Koska jos sä rupeat laskemaan sun hintaa, niin sulla alkaa tämmöinen niin kuin race to the bottom, ja sit sä kilpailet siitä, kuka saa huonoimman diilin, kuka saa huonoimman kaupan, kuka saa sen halvimman kaupan. Ja se on sun vähän pakko hakea niin kuin niitä erottavia tekijä. Sä voit tuoda sinne designiin, sä voit tuoda sinne kaiken näköisiä tämän tyyppisiä systeemejä, mutta jos oikeasti mennään niin kuin asiakaskokemuksen tuottamiseen, ja me saadaan se tunne sieltä asiakkaalta hallintaan ja saada se esille, niin siitä on mahdollista muodottaa tärkeä erottava tekijä. Mitä sä oot tästä mieltä? No kyllä se on just näin, ja sitten jos me niinku tutkitaan esimerkiksi niinku ylipäätänsä päätöksentekoa, niin mehän luullaan oikeasti, että päätökset niinku perustuu johonkin tämmöiseen rationaaliseen ajatteluun, ja siellä on paljon faktaa ja tämän tyyppisiä, mutta mitä enemmän on tutkittu niinku hyviä päätöksiä ja hyviä niinku innovaatioita, mitä maailmassa on keksitty, niin ne on enemmän tai vähemmän sattuman tulosta, ja siellä on tosi paljon tämmöisiä fiilistekijöitä taustalla, että miksi on lähdetty johonkin suuntaan ja miksi ei ole lähdetty johonkin suuntaan, eli ne ei suinkaan ole aina tällaisia, tai ne hyvin harvoin on tämmöisiä hyvin lineaarisia, rationaalisia prosesseja. Ihminen on tunteva olento. Ja jos mulla ei ole hyvä fiilis, niin mä en mene sitä asiaa kohti. Hyvä. Puhutaan tästä kohta lisää. Suomalaisia yrityksiä johtaa juristit, ekonomit ja insinöörit. Mm. Ja diplomi-insinöörit oikein vielä, jos laitetaan oikein prenikkä kaupan päälle. Niin mitäs tämä yhtälö toimii nyt Suomessa? Ja toisaalta luojan kiitos, että ne johtaa niitä. En mä välttämättä nyt ole sitä sanomassa, että esimerkiksi psykologian pitäisi johtaa. Ja se näkyy suomalaisessa liikkeenjohtamisessa tällä hetkellä tämmöisenä laatikkoajatteluna, sitä, että asiat on niin kuin laatikko-nuoli-laatikko-nuoli-tyyppisiä asioita, mutta sitten kun ihmisen mieli ei ole laatikko-nuoli-laatikko-nuoli-tyyppinen, ihmisen mieli ei etene lineaarisesti. Ja nyt kun me pohditaan tätä asiakaskokemuksen tuottamista, niin meidän pitäisi niin kuin ymmärtää paljon niin kuin monimutkaisempia malleja, mutta vastaus löytyy nimenomaan juridiikan ja insinööritieteen ja kauppatieteen ja psykologian risteyksestä. Eli niitä pitäisi sekoittaa vielä vähän enemmän lisää. Eli tämä maailma ei ole joko taivaan tai sekä että. Kyllä, Jani. Ai että mä rakastan maailman sekä että. Meillä on aikaa 45 minuuttia. Ollaan 10.45 valmiina. Eli jos on 11 lounastreffit sovittu, niin sinne pääsee ihan hienosti. Kysymyksiä, jos tulee ihan mitä tahansa kommentteja, niin siinä GoToWebinar-paneelissa, joka jokaisella näkyy siinä omalla ruudulla, jos olette tietokoneella, jos olette sitten taas padista, niin sieltä löytyy semmoinen chat-nappula. Niin sinne hei kommentteja. Me halutaan, me saataisiin vähän kuulla myös teidänkin kommentteja, tai ainakin niin kuin kirjoitettuna tähän näin, niin koitetaan ottaa niitäkin asioita vähän esille, ja sitten osallistaa myös kaikkia ihmisiä, jotka on tänne tullut paikalle. Ja meitä on tällä hetkellä semmoinen raffi vähän päälle 40 paikalla, 69 ilmoittautu. Yleensä näihin webinaareihin tulee 55-75%, että me ollaan tänäänkin taas siinä haarukas, mikä on hyvin tyypillistä, mutta ne, ketkä ei päässyt paikalle, näkee sitten tämän
nauhoitteen. Mutta nyt kysytään kysymys, ketä meillä on paikalla, laitetaan tuohon tuommoinen polli, saatte vastata siihen, mikä näistä kuvaa sinua parhaiten, ja se on nyt siinä sitten. Että olisi meillä toimareita, olisi meillä markkinointi-ihmisiä, olisi meillä yrittäjiä, myyntijohtajia tai myynnintä ja markkinoinnin asiantuntijoita, ja sitten jos siellä on joku profiili, mikä ei ole sulle niin just ihan nappi, niin ota joku, mikä on lähinnä sitä omaa työtä. 63% on laittanut siihen tällä hetkellä täpän, ja mä lasken kolmeen, ja laitetaan sitten polli kiinni. Vielä kerkee 1, 2 ja 3, ja sitten laitetaan noi tulokset tuohon noin, niin meillä on myynnin ja markkinoinnin asiantuntijoita, myyntijohtoa, yrittäjiä, markkinointijohtajia, muutama toimitusjohtaja. Mä oon aina hirveän kiitollinen toimitusjohtajille. Kiitos, kun olette paikalla. Nimittäin mä tiedän, että aika on kortilla. Ja näin. Niin se on niinku hyvä juttu. Yes. Hyvä. Mennään takaisin tuohon agendaan, ja sitten laitetaan noin. Nyt se näkyy siellä. Ja sitten meillä olisi muutama semmoinen pointti, mikä me haluttaisiin nostaa tässä ennen 11 tai 15 vaille 11, mistä asiakaskokemus koostuu, millainen on hyvä asiakaskokemus. No sitten puhutaan vähän huonoista, niistähän meillä on kaikilla mielipiteitä, niitä on varmaan tosi paljon, mutta olisi kiva, että saadaan vähän noita hyviäkin juttuja tuohon aikaiseksi. Ja sitten se, että miten tätä asiakaskokemusta johdetaan ja miten koettu palvelulupaus lunastetaan käytännössä. Ja nyt toi verkko on niin kuin tosi tärkeä. Sieltä se juttu alkaa, mutta sitten taas pitäydytään myös siinä, että sitten kun ihminen tulee ja me tavataan niitä, että mitä siellä myös sitten tapahtuu. Me saataisiin se koko porukka tai se koko 360 astetta tätä hommaa käytyy läpi. Ja sitten hei, pidetään interaktiivisena. Jos tulee kysymyksiä, niin siellä voi niin kuin nostaa käden ja kysyä jotakin ja heittää tuonne chatboxiin sitten kysymyksiä ja näin päin pois. Niin tuolla sitten lopussa viimeistään vastataan sitten niihin. Mutta hei, lähdetään eteenpäin. Pari faktaa mä haluan nostaa tähän ihan ensiksi, että kaikkein kyynisimmätkin pilkunviilaajat pääsee sitten niin kuin keskustelemaan tästä systeemistä. Mä kuulun itse niihin, että on aina kiva kuulla vähän faktaa. Ja fakta on sellainen, että 74% sivukävijöistä kokee epäolennaisen sisällön todella turhauttavaksi. Tämä on niin kuin pointti. Siis tämä on pointti. Ja se pointti on tämä epäolennainen sisältö. Ilona, mitä on epäolennainen sisältö? No se on semmoinen, mikä ei kiinnosta mua, mikä ei liity siihen mun tarpeeseen tai siihen, mitä mä oon etsimässä. Ja se ärsyyntyminenhän tulee ihan niin kuin todella nopeasti. Ihan sama, että jos mä oon etsimässä ruokapaikkaa ja mietin, että okei, menisikö mä tonne sisälle. Ja sitten kun mä menen siihen, niin mulla tulee niin kuin ihan parin ekan sekunnin kohdalla semmoinen fiilis, että onko tämä ruokapaikka mua varten, viihdyks mä täällä, onko mulla hyvä olla, ja sitten mä lähden pois, jos ei se ole. Niin sivulla ja netissähän toi tapahtuu todella paljon nopeammin, ja siinä on vielä se, että siellä on niin paljon enemmän valinnan varaa. Mutta jos siinä tarjoillaan tietoa, mikä ei mua kiinnosta, tai ole ollenkaan niin kuin mun maailmaan niin kuin liittyvä asia. Ja toi luku tulee sitten tämmöisen kuin magneto.com verkkokauppasoftan tutkimuksesta, ja uskomme siihen, hyvä näin. En ole nähnyt vastaavia lukuja Suomesta, olisi kiva, kun niitäkin tulee. Mutta toi pointti ei ole oikeastaan, että mistä se on tullut, mistä se on tehty, vaan siis ajatus on vain, että 26% jää kiusaamaan itsensä sisällölle, jota heitä ei kiinnosta. Ja sitten valtaosa kokee, että hei, tämä kiinnostaa mua, mä lähden pois. Verkon käyttö, kirjan lukeminen on ehkä mediakäytöstä kaksi keskittyneitä asiaa. Eli kun mä luen jotain kirjaa, niin mä haluan tietää, miten se juttu menee. Kun mulla on joku mielenkiintoinen juttu, mä menen Google, mä haen, mä kaivan, mä löydän jotakin, kun se on olennaista, se on relevanttia, niin mä tuun sinne, mä rakastan sitä sisältöä, se koukuttaa, se vie mua eteenpäin, ja mä tuun siihen ihan niin kuin hyvä kirja, artikkeli, blogi, ihan mikä tahansa, ja näin. Ja jos sitä sisältöä ei ole, niin se on turhauttavaa. Ja me suomalaiset kuvitellaan tällä hetkellä vielä, että me pystytään tarjoilemaan asiakkaille erilaisia turhauttavia tietoja, koska meillä me suomalaiset ollaan tämmöisiä tunnollisia kirjanlukijoita, että me niin kuin tunnollisesti luetaan kirja loppuun, vaikka se olisi huono. Ja nyt me niin kuin ehkä netissä kuvitellaan, että asiakkaat tunnollisesti lukee sen meidän sisällön, vaikka se olisi huono tai se olisi turhauttava. Mutta netissä se ei toimi niin. Eli siellä se klikkaaminen tapahtuu ihan nanosekunnissa, ja se on hyvin intuitiivinen. Se kokemus, että tämä turhauttaa mua. Tämä ei ole mua varten. 40% lähtee pois, jos sivuston lataaminen kestää yli 3 sekuntia. Niin, ajattele. Se tapahtuu näin nopeasti. 3 sekuntia, se on tosi lyhyt aika. Ja miten sä saat sitten verkkosivutekijänä sen olemaan niin? Sä tunget sen täyteen kaikennäköistä videokuvaa, kaikennäköistä systeemiä, sen download-time on. Ihmiset tulee mobiililla enemmän ja enemmän näin. Mm. Ne lähtee pois. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen juttu. Jos et sä pysty saamaan sitä relevanttia sisältöä nopeasti, ihminen lähtee veke. Ja 80% kaikista lähtiöistä ei koskaan palaa. Ajattelin.
Se on iso luku. Et nyt jos me ajatellaan niin kuin normaali vaikka kahvilaa, että mulla on tossa, mä menen kahville, ja sitten mä en tykkää siitä kahvilasta, mihin mä menen. Niin sitten mä menen siihen viereiseen kahvilaan. Mutta kun siinä ei ole paljon valinnanvaraa, niin kyllä mä sitten aina palaan sit siihenkin kahvilaan välillä, mistä mä en tykkää. Mutta netissä ihmiset ei palaa. Siellä on niin paljon vaihtoehtoja. Ja miksi sä palaisit? Koska eikö niin, että jos hella on kuuma, niin sä et paljon halua tarttua siihen. Jos siellä ei ole mitään mielenkiintoista, miksi sä menisit sinne? Tai se kokemus on niin kuin too much, niin kuin sä sanoit, just toi kolme sekuntia kestää se lataaminen. Jos se sivu täytetään erilaisilla dingelidangelilla ja uusimmalla kaikilla hienoa, tästä tulee tämmöistä flashia, tästä tulee tämmöistä flashia. Se voi olla tosi hieno, mutta se ei paljon auta, jos se jengi jaksa odottaa sitä. Mistä asiakaskokemus koostuu? Mistä se muodostuu? Mitkä on ne asiakaskokemukseen vaikuttavat tekijät, jos sun pitäisi niinku purkaa muutamaan bulettiin? No siis asiakaskokemus, niin sehän muodostuu mun omasta henkilökohtaisesta kokemuksesta, eli tunteista, siitä, että mitä mä tunnen ja koen. Jos me ajatellaan, mitkä on ihmisen tärkeimpiä perustarpeita ylipäätään, niin se on esimerkiksi turvallisuuden kokemus. Onko tämä mun mielestä turvallinen? Onko mä niinku turvassa vai onko tämä semmoinen, että mulla tulee turvaton olo? Tämä on hyvin intuitiivinen siis tämä niinku valinta. Sitten se muodostuu myöskin siitä, että tunneeko mä itteni, että mä oon ok vai että mä en ole ok. Jos mulle tulee semmoinen olo, että mä tunnen itteni tyhmäksi, mä katson tätä, mutta mä en tajua tästä yhtään mitään. Mulle tulee semmoinen olo, että mä oon tyhmä, niin silloin mä en halua mennä kohti sitä. Ja se on hyvin tämmöinen niin kuin aivoissa tapahtuva prosessi, että onko se, mitä mulle tähän annetaan, tähän mun eteen, niin onko se sellainen, että se ikään kuin, niin kuin rentouttaa mun aivoja vai rupeeko se niin kuin sulkemaan, eli stressaamaan mun aivoja. Ja se tapahtuu ihan nanosekunnissa. Tässä oli hyvä pointti. Relevanttia sisältöä ehkä jaksetaan odottaa kauemmin kuin 3 sekuntia. Tämä on oma kokemus. Se toi on kyllä ihan totta. No jos on joku semmoinen, että sä todellakin tiedät, että joku on suositellut sulle, että meet tonne sisälle ja tuolla on sitä. Joku on niin kuin sanonut, että sä tiedät, että siellä on sitä. Mutta jos sä Googlesta meet sisään jonnekin juttuun ja sä et tiedä, onko siellä sitä, niin silloin sä et välttämättä jaksa odottaa sitä. Mutta silloin siellä on jo aikaisempaa kokemusta taustalla, jos sä meet jonkun suosituksen mukana tai jonkun semmoisen, että mee sinne, siellä on oikeasti, niin silloinhan siellä on jo aikaisempaa kokemusta taustalla. Niin, jos mä tiedän, mitä mä saan, ja mä odotan niin, myös sitä saavani. Yes. Eli jos ajatellaan, että mä olen yrittäjä niin kuin olenkin, ja mä haluaisin nyt tarkistaa, että meidän sopimukset on kunnossa, ja sitten mä kirjoitan Googleen, että tehdään vähän noita demoja tuossa kohta, niin yrityksen sopimukset, ja sitten siinä tulee ensinnäkin vähän mainoksia, sitten siinä tulee ensimmäiset 3 ja top 10 ja kakkossivulle en tuskin mene. Ja siellä se pitäisi sitten lunastaa se juttu. Hyvä, okei. Tämä on ihan hyvä. Eli jos kiteytettynä, niin siellä on niinku turvallisuus ja onko mä ok. Joo. Siis oliks mä hyväksytty. Se vaikuttaa niinku oleellisesti. Miten hei? Ja tuleeko mulle, niinku siis tunteet vaikuttaa, että jos mulle tulee niinku tämmöinen ärsyyntynyt olo, niin se taas niinku sulkee niitä aivoja, eli se vie mua poispäin siitä. Ja sitten jos mulle tulee sellainen iloinen, miellyttävä kokemus, niin se avaa niitä aivoja ja saa mut kulkemaan kohti, menemään kohti. Eli että mä haluan lisää tätä. Mä haluan lisää tätä, koska mulle tulee tästä hyvä fiilis. Jes. Tässä kun on tavannut erilaisia firmoja ja keskustelee heidän kanssa verkkosivuista ja ylipäätäänkin kun tapaa firman, niin ne kauhean paljon kertoo, mitä ne tekee, mistä ne tulee, mitä ne on, mitä me myydään, paljon meillä on liikevaihtoa, kuka meitä omistaa, milloin tämä on perustettu ja meidän tarina, minä. Mitäs tämä nyt vaikuttaa sitten semmoinen, kun tehdään esimerkiksi verkkosivuja ja ruvetaan kertoa, minä olen tällainen ja meiltä saa näitä palveluita ja osta tästä ja näin. Niin miten tämä vaikuttaa sitten siihen asiakaskokemukseen, jos me otetaan tämä onko mä ok ja onko mulla hyvä fiilis ja turvallisuus? Niin, no eihän se sitä, siinä tulee sellainen pönöttävä fiilis, että tässä on nyt joku tosi hieno firma ja siellä on varmaan tosi hienot kaikki systeemit ja hienot näin, mutta ei siitä tule mulle sellainen olo, että välttämättä sellainen olo, että nyt noi pystyy auttamaan mua tai mulla olisi jotenkin miellyttävä olo että mä saan siihen apua, mihin mä oon etsimässä apua ja tähän sortuu kyllä valitettavan monet. Eli sitä pehmeyttä ihmisiä maailman väliin. No siis nimenomaan, jos sä meet Amazoniin, niin itse välttämättä haluat tietää sitä, että mikä sen Amazonin, kuka on se johtaja ja milloin se on perustettu ja mikä niiden osakkeen arvo. Sä haluat tietää, että onko siellä se kirja, minkä sä haluat nyt just lukea, mitä sun kollega suositteli sulle. Tuleeko se sulle siihen eteen saman tien? Exactly. Hei, tämä on loistava. Mä nimittäin menenkin tästä nyt suoraan sinne Amazoniin. Niin. Ja tehdäänpä tämmöinen testi, että nyt otetaan tuosta ihan verkkoselain ja kirjoitetaan tuohon amazon.com. Yes. Ja sitten me nähdään siellä jotakin. Kato.
Siinä lukee Janis Amazon. Niin. Siinä on heti sun nimi, se tunnisti, kuka sä oot. Ja se näyttää sulle. Kato, se ei näytä sulle sitä psykologian olen... viimeisintä kirjaa, minkä se näyttää mulle, vaan se lukee sulle ton noin. Mutta se, mikä tässä on niinku hauskaa, on se, että mä oikeasti ihan rehellisesti mä vihaan käyttää Amazonia esimerkkinä, koska se on niin kulunut, se on falski, se on amerikkalainen, se tulee kaukaa, me ollaan Suomessa, näin päin pois. Mutta tämä vaan toimii. Se koska, on ihana. Niin. Ja joo, tämä on niinku hirveän hieno systeemi. Mä oon monta kertaa miettinyt, että jos Amazon pystyy tekemään tämän tällä tavalla, niin mikä näitä, miksei nämä pysty tekemään? Mikä näitä estää? Mä menen tänne näin, kuluttajabisnes, tästä on kiva puhua, niin mutta... Toihan heti, eikö niin, että sähän oot just ostamassa itsellesi tuommoista huivia ja tuommoista paitaa 20% alennuksella, kun sä menet Stokkalle. Se näyttää sulle noin hajuvedet tuossa, että minkä hajuveden sä nyt valitset. Et mistä sille tulee idea, että sä haluaisit tietää, että haluaisit tätä sisältöä? Ja sitten noi naisten housut. Mutta tämä on mulle niinku mysteeri, että jos Amazon pystyy ajattelemaan tämän jutun tällä niin tavalla. Se ajattelee sua. Se on älykäs. Se ajattelee, mitäköhän Jani haluaa tietää. Siellä on äly takana. Miksei nää tee? Ei ole äly takana. Siellä ei ole äly takana, siellä on niiden kamppis takana. Meillä on tänään tämmöinen kamppis ja me näytetään se kaikille olettaen, että kaikki kiinnostaa toi kamppis. Mä sain muuten Stockmannilta, että sitä on rakas haukkua, kun sillä menee nyt niin huonosti. Mutta on tehnyt parannuksia. Mutta se on tehnyt parannuksia, se on hyvä. Mä odotetaan innolla, että mitä sieltä tulee, koska nämä uudet videot, mitä Facebookissakin varsinkin pyörin, musta se on hieno, se on rehellinen ja se on niin kuin upea. Ja ne tunnustaa virheensä, että syksyllä niin kuin meni tosi penkinalle. Nyt mä sain oikeasti, sähköpostin, jossa oli naisten alusvaatteita, musta se on... Ihan hauskaa, mutta ehkä ne tietää minusta enemmän kuin tiedän itsestäni, mutta ei se niinku kauhean niinku tommonen relevantti juttu ollut oikeasti. Ja sitten kenkiä. Niin mä hirveän vähän käytän naisten alusvaatteita ja naisten kenkiä. Ehkä ne tietää susta jotain, mitä se teki. Niin se on se systeemi, mutta oikeasti mä, niinku vaan, jos me mennään siihen, että 74% niinku kokee sen epärelevantin sisällön niinku pois työntäväksi ja näin päin pois, niin miksi me sitten markkinoijina tehdään, miksi me niinku puhutaan meistä, miksi me puhutaan niinku itsestämme? Yksi semmoinen pointti, mikä... Niin. Anteeksi, mä tuohon Stokkaan vielä sanon, että siellä oli pari viikkoa sitten, siellä oli semmoinen, mä menin tuonne sivulle, niin siinä kirkku punaisella -60%, ja mulle tuli semmoinen olo, että nyt mä oon tullut johonkin tarjoustaloon. Jos mä oon Stockmannin asiakas, mä en halua sitä kokemusta, että mä oon tullut tarjoustaloon, koska sitten mä voin mennä tarjoustalo. Mm-hmm. Ja siinä oli niin kuin erittäin iso dissonanssi ainakin mun mielessä, että sun pitäisi tuntea se sun asiakas, sun pitäisi tuntea se sun asiakaskunta, mikä niille on tärkeää, eikä tehdä sitä samaa, mikä taas jonkun toisen. Että sanotaan tarjoustalon asiakkaille on tärkeää se, että meillä on punaisella -60%, mutta Stockmannin asiakkaalle se ei ole tärkeää. Mielenkiintoisia pointti. Tämä edelleen taas, tämmöistä mä jankkaan tätä aina, että miksi se sitten menee, miksi siellä kun tehdään niitä päätöksiä, niin miksi me tehdään tuommoisia päätöksiä? Mikä sun käsitys siitä on? Miksi siellä me tehdään tuommoisia päätöksiä? Siellä ei ole ajattelua taustalla, eli siellä ei ole ajankohtaista ajattelua taustalla. Me tehdään sitä samaa, mitä me ollaan tehty ennenkin, me tehdään sillä samalla logiikalla. Sieltä puuttuu ajatus, se ajatus, että tämä verkko mullistaa sen asiakaskokemuksen tuottamisen aivan täydellisesti, ja ne päätökset tapahtuu niin paljon nopeammin kuin kivijalkakaupoissa tai kivijalkamaailmassa ylipäätänsä. Ja silloin se tarkoittaa, että sen ajattelun täytyy olla todella, todella paljon älykkäämpää kuin mitä se on ollut kivijalkassa. Missä sen pitää olla älykkäämpää? Siinä, että me ymmärretään tunnekokemuksen tuottamista, miten ihmisen tunteet muodostuu, ja myöskin ymmärretään sitä, että siellä on asiakkailla hyvin erilaisia motivaatiorakenteita. Joku haluaa sitä innostavuutta, joku haluaa sitä turvallisuutta, joku haluaa sitä kontrollia, joku haluaa, niin kun, siellä on asiakkailla hyvin erityyppisiä niin kun motivaatioita, ja silloin ton pitäisi toimia myöskin älykkäästi, että se niin kun oppii tuntemaan asiakkaita ja mitä me näytetään niille. Tämä on johdon pitäisi nostaa se niin kun keskiö, eikö niin? Se pitäisi olla siellä strategiassa ihan täysin, niin kun, että se asiakaskokemuksen tuottaminen tai se asiakasprosessi, niin se on niin kun se ydinprosessi, joka pitäisi olla se kaikkien asia. Se niin kuin huokuu kaikessa. Niin kuin tietysti sä sanoit, että naivia aina nostaa toi Amazon, yhtä naivia tietysti aina nostaa tämä meidän rakas Applemme, mutta kyllähän Applessa esimerkiksi kaikessa huokuu se, että ne miettii sitä
asiakkaan tunnetta, ne miettii sitä asiakkaan turvallisuutta ja kaikesta tulee semmoinen olo, että Apple rakastaa mua. Mm. Se näkyy kaikessa. On se sitten tämä johto, mikä tässä tulee, on se niiden nettisivu, sä soitat niiden palveluun, meet niiden storeen, ihan mihin tahansa. Siellä on kaikissa pohdittu sitä, että mistä asiakkaalle tulee hyvä fiilis, turvallinen olo ja se tuntee, että nämä haluaa auttaa ja tehdä just mun elämästä parempaa. Okei, mä otan tähän tuommoisen giganttiesimerkin, koska mä katsoin Gigantin toimitusjohtajan haastattelun taannoin Kauppalehden verkosta. Ja Gigantti oli hiffannut semmoisen systeemin, että ihmiset haluaa ostaa verkosta, mutta ne haluaa hakea liikkeestä. Mm. Ja tämä oli semmoinen niin kuin iso innovaatio, mikä heillä oli. Niin musta se oli niin kuin silleen hyvä, että sieltä on laitettu se asiakkaan, niin kuin, että se itse asiassa vain niin kuin joko tai, että osta tuolta, tuu hakea meiltä, eikö niin, asiakas haluaa toimia tälle. Ja eihän näillä ole mitään ongelmaa. Näillähän on siis voitto kasvaa ja elämä menee hienosti. Ja kaupalla eli ei se yhdistetään, ihminen haluaa edelleen, niin kun, se haluaa saada sen katsekontaktin, se haluaa ehkä saada sen käsikontaktin, se haluaa niin kun kohdata jonkun ihmisen. Ja nyt se kysymys on just se, että miten tämä verkossa tuotettu kokemus ja sitten se niin kun face-to-face-tilanteessa tai puhelimessa tuotettu kokemus on niin kun synkassa. Mm-hmm. Ja se ei ole todellakaan taaskaan, Jani, niin kuin sanoit aikaisemmin, se ei ole joko tai, vaan se on sekä että. Exactly. Hei, hyvä kommentti tuli täältä yleisön puolelta. Markkinoinnin automaatiojärjestelmä yhdistettynä CRM puuttuu, Stokka ei kerää hyvin tietoa asiakkaista eikä siksi pysty modaamaan sisältöä per asiakas. Tämä on varmaan ihan totta, mutta sitten mä aina monta kertaa mietin, että jos on niin, että se asiakaskokemus on tärkeä ja se asiakas on siellä keskiössä, niin miksi me emme sitten hankisi semmoisia järjestelmiä, niin miksi me emme sitten tee niitä? Esimerkiksi Stokkalla, jos mä ostan sieltä niin kuin 4 kertaa vuodessa kasan kosmetiikkaa. Ja aina kun mä menen sinne, en mä ikinä muista, mitä se oli se kosmetiikka, mitä mä olen ostanut, koska se ei ole niin kuin mun mielessä, että mä painaisin mieleen, mutta mä haluaisin aina ostaa ne samat jutut. Mm-hmm. Mutta kun mä menen sinne, niin se, no mikäs värinumero sulla oli nytkään tässä pohjavärissä ja mikä se oli tämän puuterin juttu. Miksei se voi sanoa, että hei mä oon Ilona Rauhalla, katso sieltä, mitä mä ostin viimeksi, sama setti tähän pöytään. Joka kerta mulla menee se 10-15 minuuttia, kun me ihmetellään ja kokeillaan, mikä väri mulle sopii. Vaikka se on niin kuin muuttunut nyt viimeisiin vuosiin, mun ihon väri ei ole muuttunut. Ja mä oon ollut kuitenkin niiden asiakas, first asiakaskin niin kuin vuosia. Voisi kuvitella, että tämmöinen tieto sinne pikkuhiljaa kertyisi, tai mikä on mun kengän koko. Joka kerta se kysytään se sama asia, että minkä kokoinen jalka sulla. Ei se ole tästä nyt muuttunut, mutta se ei löydy sieltä. Asiakas haluaa kokea itsensä turvalliseksi ja onko mä ok. Musta tämä on niin kuin hyvin pointti. Hei, kysytään porukalta, että mistä ne hakee tietoa, kun ne pohtii ja miettii sitä, että mistä sä haet niin kuin tietoa. Laitan tuohon pollin. Tässä on muutama, siinä saa vain 5 vaihtoehtoa. Valitettavasti siihen ei saanut enempää, mutta tässä on muutama vaihtoehto. Vittikö vastata? Eli mistä sinä haet tietoa? Haetko internetistä? Kysytkö kollegalta, tutulta, keltaiset sivut, yrityshakemusta, alalehti, kutsu myyjän paikalle, mene liikkeeseen, mitä ehkä se on sama siellä. Niin laittakaa siihen TikTok-box. Ja nyt on 44% äänestänyt, vielä kerkee. Niin nyt on 63, mä lasken 3, laitetaan polli kiinni, 1, 2 ja sitten noin, pams. Sinne se meni kiinni ja tulokset on tuosta. Internetti, sepä se 82%, 12% kysyy kollegalta ja sitten joku lukee alan lehtiä ja musta tämä ei taas niin kuin joka miten se nyt meni, joko tai vaan, se on näköjään sekä että, mutta hei, Googlella on mielenkiintoinen pointti. Eli tämä kertoo myöskin sen, että myöskin sillä kollegan kokemuksella on merkitystä mun päätökseen, koska jos se kollega ei ole tykännyt jostain, niin silloinhan kun se sanoo, että ai sä ostat sieltä, no nehän ei ole ollenkaan hyviä tai toisinpäin, eli se on nämä 2, internet ja suosittelujärjestelmä. Joo, tuossa oli kommentti, että olisin halunnut valita useamman. Se on varmaan totta. Me haluttiin tehdä tästä semmoinen, että voi vaan valita yhden ja sen tärkeimmän, jotta me saadaan tähän vähän variaatiota tähän hommaan. Mulla on aina toi kysyn kollegalta, se on niinku se mun tärkein. Yes. Googlella on tähän pointti, ja se on Zero Moment of Truth. Ja tämä ei ole Suomessa kauhean puhuttu asia, mutta mä sanoisin, jos kirjoittaa Zero Moment of Truth tuonne Googleen, niin sieltäpä sitä alkaa materiaalia tulemaan. Mutta mä näytän, tämä perusteoria on tässä näin. Ja se on tämmöinen härveli,
Ja tämä on Googlen kalvo, Winning the Zero Moment of Truth, ja se homma on se, että me saadaan joku stimulus, joku ärsyke tulee jostakin, me aletaan hiffaamaan, että hei, että me tarvitaan jotakin, tai että nyt ne yrityksen sopimukset täytyy saada kuntoon, tai meillä on huono asiakastyytyväisyys, tai meidän henkilöstö voi pahoin, tai meillä on liikaa ihmisiä, tai meillä on liian vähän ihmisiä, tai meidän asiakastyytyväisyys on heikko, tai ihan mitä tahansa, ja sitten me mennään, koska nyt pitää puhua nyt B2B-stäkin, koska noin stokkat, ja ne on kaikki ihan kivoja, mutta sitten siellä on B2B-päättäjä, joka miettii, että miten mä saan tämän niin kuin mun elämään. Ja se systeemi oikeastaan, että jos katsoo niin silleen, että äsken kun katsottiin, että mistä sä haet tietoa, niin se juttu menee silleen, ja tämä on se zero moment of truth, on se, että me mennään ensin verkkoon. Me ollaan siellä. Se on se ensimmäinen paikka, niin kuin katso, toski 80 päälle, 82% totesi näin. Sen jälkeen me luetaan alan lehdistä tai jostakin internetissä, me luetaan, mitä muut on ollut tästä mieltä, eikö näin? Sitten me saatetaan katsoa jotain videoita, eikö niin, katsoa jotain infografeja, katsoa jotain kuvia, selata, näin. Auto on hyvä esimerkki tästä. Tai liikkeenhon konsulttipalvelut on hyvä esimerkki tästä. Tai vakuutusyhtiöt tai ihan mikä tahansa pankki tai whatsoever, sitä paitsi mä en ole käynyt pankissa varmaan pitkään aikaa. Mitäs siellä tekee, kun siellä saa jonotuslapun ja nyrpeen naama. Mm. Sitten me kysytään, mutta netti on parempi. Äsken on network, eli kysytään kaverilta, ja sitten me mennään jonnekin. Ja tämä on yksinkertaisettu kalvo. Tosiasiassa niin tutkimusten mukaan noita puletteja, sinisiä, vihreitä, keltaisia ja minkä värisiä nyt tahansa on, noin 26 kappaletta. Niin, sä pyörit siellä, sitten sä taas juttelet, sitten sä meet taas etsimään jotain juttua, sä taas juttelet kollegojen kanssa, luet ehkä. Eli se muodostuu hyvin monesta paikasta, se ei ole vaan mikään yksi asia. Ja nyt tällä hetkellä, no joo, mennään siihen myöhemmin, mutta tällä hetkellä niin kuin nämä ei ole läheskään kaikissa niin kuin integroitunut, että sulla voi tulla hyvin erilainen kokemus, kun sä puhut jonkun kanssa, tai kun sä haet verkosta, tai kun sä luet jonkun artikkeli, että ne on niin kuin, siellä on niin kuin suomalaisillakin yrityksillä, joilla on niin kuin hirveän epäyhtenäisiä ne kokemukset. Yksi, mistä mä tykkään kauhean paljon verkossa tapahtuvasta avoimesta arvostelusta. Mm-hmm. Eli jos on, ja tähän on kansainvälisesti hyvin standardi, eli yritys saattaa avata oman tuotesivustonsa niin, että muut käyttäjät voi antaa arvioita siitä käytettävästä palvelusta, käytettävästä tuotteesta. Ja se on erittäin rehellistä ja hyvää. Sitten tulee tämmöinen fiilis, että hei, mä oon turvas, mä oon ok, täällä on muutkin ihmiset mukana ja ne on kertonut tätä näin. Ja miksi me ei Suomessa tehdä? Niin, ja siis tohonhan perustuu esimerkiksi, että minkä takia me voidaan valita hotelli, niin kuin, että sä oot lähes Taimaaseen lomalle tai Timbuktuun lomalle, niin sä pystyt netistä varaamaan sen, koska sä saat sen tosi vahvan mielikuvan jo pelkästään sieltä netistä sen perusteella, että siellä on pystytty tuottaa se mielikuva. Täällä on tämmöinen hotelli, täällä on tämmöisiä kuvia, tämmöiset altaat, tämmöiset ravintolat, sit sä luet ne suosit. Aha, täällä on tämmöiset ihmiset käynyt, ne sanoo tätä. Eli siellä on pystytty tuottamaan se mielikuva ja sitten ne suosittelut toimii. Ja sä uskallat valita, antaa sen sun luottokorttiin ja maksaa sen siinä. Ja et sä tarvii siihen välttämättä mitään kontaktia. Se toimii. Hmm. Täällä on tämmöinen pointti, että kuvakäyrä, onko asia tärkeä, vaikuttava tai ei. Ei, sitä se ei kuvaa. Se kuvaa vaan sen, että tämä on yksinkertainen kuva siitä, että polku sen ärsykkeen ja ostamispäätöksen välillä on pitkä ja monimutkainen. Mm. Ja se ei edes ole tollainen yksinkertainen, vaan tuossa olisi niin paljon viivoja, ettei mitään rajaa. Mm. Auton ostaminen tutkimusten mukaan lähtee noin 8 kuukautta ennen siitä, kun sä kävelet sinne liikkeeseen. Myyjä voi ainoastaan mokata sen. Ja siinä aikana meillä on useita pointteja, kontakteja. Me mennään sinne verkkoon, me ladataan matskuun, me mennään kännyköillä, me rakennetaan omaa, me pyydetään tarjouksia, me heilutaan siellä. Jos me haetaan esimerkiksi HR-konsulttia, niin me mennään sinne verkkoon. Mennään muuten verkkoon ja katsotaan, mitä Paitsi tuohon auto-ostamiseen teki kyllä mieli sanoa, että kyllä mulla tapahtuu se aika nopeasti. Mä edellisenä päivänä päätän, että nyt mä haluan vaihtaa autoa ja seuraava päivänä se vaihtuu. Että on meitä poikkeuksiakin, mutta noin keskimäärin. Mutta hei, mä olin hakemassa HR-konsulttia ja mulla on nyt semmoinen ongelma, että meillä on, miksi sitä sanotaan, kun ihmiset voi huonosti? Jaksamisongelmia. Jaksamisongelma, ihmiset ei jaksa, työssä jaksaminen. Työuupumus. Meillä on liikaa töitä, mä oon irtisanottu. Mä voin muuten kertoa, että työuupumuksen ongelmat on yleensä enemmän henkilökohtaisen elämän puolelta kuin työstä tulevia. Että... se on varmaan näin. Mutta jos mä nyt olisin nyt tässä yrittäjä... Mutta se on turvallista sanoa, että se on työuupumusta. Joo, mä olisin yrittäjä, meillä on työuupumusta, meillä on sairaslomia, meillä on kaiken näköistä kummallista. Ja mä lähden tästä liikenteeseen, niin mulla on työoireet, mä voin tutkia oireita, lista oireista, hyvää, mä tiedän oireita. Tukea takaisin toimeen.fi, nostanut mainoksen,
hyvä, tuosta mä voisin lähteä. Tunnista ajoissa stressi ja uupuminen, ei kiinnosta, jonkun on muututtava, työuupumus, Wikipedia, TTL, työterveyslaitos. No ei, kun mä haluan nyt apua, mä haluan nyt ratkaista tämän jutun. Joku voisi auttaa, tohtori, täältä puuttuu, ei täällä ole yhtään hoitoa. Sieltä tulee vaan lääkkeet, masennuslääkkeet saa nopeasti. No ei se mitään, jos naurattaa sen jälkeen, mutta ei se paljon mun firman kannattavuutta auta. Tiesitkö tämän takaisin toimeen, no tässä on jotain. Mä oon uupunut, mä oon tosi uupunut ja sitten mä saan tätä. Tää on se, mitä mä saan kasan lääkäreitä ja masennuslääkkeitä. Tai sitten mä saan tämmöistä tietoa, että mä uuvun vielä enemmän. Mikä asiakaskokemus mulle tulee yrittäjänä tästä? Työkykybloggarit. Mä oon uupunut. Mutta se ei ratkaise sitä ongelmaa. Mä en pääse tästä eteenpäin, jolloin mä oon 74%. Tämä on epärelevanttia, tämä ei kiinnosta, mä lähden pois. Ja näistä lääkäreistä mulle tuli muuten tämmöinen. Tärkeintä on elää onnellisesti. Mä oon tosi ahdistunut. Niin. Mulla on hirveä syyllisyys siitä, kun mä en ole onnellinen. Monimuotoinen työyhteisö on rikkaus. Mutta sitten mä oon siellä työyhteisössä, joka on todellakin... Siis oleellista on se, että päästäänkö me asiakkaana tästä eteenpäin vai lämääkö joku ove meidän eteen. Ja tässä me ollaan niinku tuulikaapissa, mutta me ei päästä sisälle. Hei, tämä oli hauskaa. Ajattele Ilona, nyt särkee päätä. Noniin. Nyt on ihan hirveä päätä. Silloin aamulla migreeni. Joo. Eti sieltä, mene vaikka Dextran sivuille. Mä menen Dextran sivuille, dextra.fi. Mulla on migreeni, sattuu päähän ja valot on pois päältä, näin päin Noniin. Pois. Mitä sä teet, kun sun sattuu päähän? Ja tämä on se kokemus, nyt sattuu päähän. Ja Dextran osaamisessa pihlajärjestelmä kondensi. Aha, okei, vara-aika verkosto. Nyt sattuu, valotkin on niin kirkkaat, että pitää himmentää tätä näyttöä. Asiantuntijahaku. Elikkä mitä? Miten mä haen asiantuntija nimellä? En mä tiedä sen lääkärin nimeä. No toimipaikka. Eikö sä tiedä Dextran lääkärin nimeä ulkoa? Sun pitäisi nyt tietää se tossa, että sä pääset eteenpäin. Akaa, Kamppi, Dextra Kamppi. Mä voin mennä tonne. Mihin? Ihotaudit, liikuntalääketiede, käsikirurgia, ortopedia, psykiatria. Ei ole nyt semmoinen masennus. Okei, no seuraava juttu on erikoisala, niin. Allergologia, anestesiologia, astma, fysiatria, geriatria. Mä en tiedä, mitä geriatria tarkoittaa. Sun pääsärky vaan lisääntyy. Joo. Ja nyt mä menen tuohon päänsärky. Niin. Yes, Dextra Kamppi, valiko erisö. Tyhjä. Ja kyllä sattuu päätä vielä lisää. Nyt sattuu ihan oikeasti, nyt ei enää auto, mutta Kampissa ei ole, lapsettomuusklinikalta ei löydy, Dextra Munkkivuori, neurologia, nyt löytyy, vara-aika, tänään 0, huomenna 0, 2 viikossa 20, ei pysty. 2 viikon päästä sä pääset. Ei pysty, mulla on migreeni tänään. Niin siis, mikä on sun turvallisuuden kokemus? Mikä on sun hyvä fiilis? Me voidaan tätä samaa vellot. Sä pääset Antille 2 viikon päästä. No, tää on se totuus. Onks mulla nyt, jos sä ajattelet, että tunneks mä oloni nyt turvalliseksi? Niin. Tuleeks mulla semmonen fiilis, että mä oon ok? Sä tunnet itsesi tosi tyhmäksi, koska tossa tulee oletus, että sunhan pitäisi oikeesti, Jani, tietää nämä keskeiset lääkäreiden nimet ulkoa. Et sä tiedä. Eikö sä tiedä sitten dosenttia? Mutta mä aina mietin tätä asiaa, että kun näitä ratkaisuja lähdetty tekemään tänne, niin miksi ne on rakennettu niin, että sä et pääse sinne sisään, kun sä oot asiakas? Siinä halutaan esitellä meidän palveluita. Meillä on tämmöisiä asiantuntijoita, nämä on näin hyviä. Ei siinä halutaan niinku keskenään pönöttää, miten hyvin me ollaan. Siinä ei haluta luoda asiakkaalle. Siis kenen idea on oikeasti se, että jos sä meet lääkäriä hakemaan, niin sä kysyt sitä nimeltä? Siis kyllä mulla ainakin, mä soitan sinne ja mä sanon, että mun täytyisi tulla hakemaan rokote, koska olen lähdössä Taimaaseen. Eikä niin, että haluan jutella Heikki Mattisen kanssa, koska hänellä olisi mahdollisuus aika tavata. Sua ei välttämättä kiinnosta, että kuinka monta tohtoritutkintoa silloin ja mistä se on väitellyt ja mitä kaikki lisätutkimuksia silloin. Mutta esimerkiksi kyllähän me konsultit sorrutaan heitä ihan samaan. Meillä on ne sivut siellä, me kerrotaan, että meillä on tämä koulutus, meillä on tämä koulutus, meillä on tämä koulutus. Sitten mulla on tämäkin metodi, me käytän tätä menetelmää. Me esitellään kaikki se, mutta mitä me puhutaan siitä, että mitä se asiakas loppuksi haluaa? Hei, mä kysytän nyt yleisöltä. Kysytään tämmöinen polli, että kuinka usein te treenaatte asiakaskokemuksen tuottamista omassa firmassa. Ja mä kerron sitten, kuinka paljon me meidän firmassa ihan rehellisesti ja käsi sydämellä ja näin päin pois. Mutta hei, ei mitään. Kysytäänpä tuosta, kuinka usein treenataan asiakaskokemuksen. Siellä on muutama vaihtoehto, joka päivä kerran viikossa, kerran kuukaudessa, kerran puolessa vuodessa, en ymmärrä kysymystä, eli en tee ollenkaan, tai ei ole meidän. Tai en ymmärrä kysymystä. Niin, tai en ymmärrä kysymystä. 36%, 43, vielä saa antaa ääniä, kerkee ihan hienosti, ja kohta laitetaan polli kiinni, ja mä lasken 3, 1, 2, ja
3. Polli on kiinni ja tulokset on nähtävissä tuossa. Kerran puolessa vuodessa, joka päivä, kerran viikossa, en ymmärrä kysymystä. Ja oikeasti, niin vaikka itsekin toimitaan verkon alueella, niin täytyy sanoa, ihan liian vähän. Mm-hmm. Ihan liian vähän. Nyt me ollaan Jani asian ytimessä. Nyt me ollaan asian ytimessä. Kun me ollaan yrittäjiä, me tarjotaan palveluita asiakkaille. Ja meidän tärkein tehtävä on pitää asiakkaat tyytyväisempiä huomenna kuin tänään. Jos ajattelet, että futisjoukkueen tehtävä on tehdä maaleja. Mm. Se joukkue treenaa 5 kertaa viikossa sitä, miten ne saa niitä maaleja. Mm. Keskimäärin meidän organisaatioissa ei treenata sitä, miten me tuotetaan ylivoimaista asiakaskokemusta, tai saatikaan, että me opiskeltaisiin sitä, että mistä se kokemus syntyy. Me kyllä opiskellaan sitä meidän omaa substanssia, sitä tätä tota, mutta me jätetään kaikki tämä opiskelematta. Asiakaskokemus, se muodostuu ihan kaikesta tästä. Tämä kuva näyttää sitä, että se muodostuu sen organisaation kulttuurista, mutta mistä se organisaatiokulttuuri muodostuu? Se muodostuu tasan tarkkaan siitä, minkälainen se ryhmän ilmapiiri on siellä erilaisissa ryhmissä, tiimipalavereissa, jossain kokouksissa, tämän tyyppisissä jutuissa. Ja ne kokoukset muodostuu siitä, että mikä on meidän tämän hetken mielentila. Meillä on Jani tässä, kato nyt hetki menossa. Mikä on meidän mielentila tässä? Ja se mielentila muodostuu tasan tarkkaan siitä, millä fiiliksellä sä tuut tähän tilanteeseen, millä fiiliksellä mä tuun tähän tilanteeseen. Onko meillä semmoinen fiilis, että nyt me oikeasti halutaan auttaa toisimme onnistumaan, tuottaa toisillemme hyvää fiilistä, koska kun me autetaan toisimme onnistumaan, me halutaan koko ajan opiskella sitä, että mistä se kokemus muodostuu, mitä ne ihmiset on, minkälaisia meidän asiakkaat on, mitä ne haluaa, niin se muodostuu kaikesta siitä. Ja tätä treeniä pitäisi tapahtua joka päivä. Sulla on siellä se Steve Jobs. Okay. Niin, mä luin tätä sun kirjaa, että johda ihmistä psykologian johtajille. Sä puhut täällä tämmönen kappale, että se miksi Applen tuotteet ovat niin koukuttavia johtuu muun muassa siitä, että Steve Jobs oivalsi, että käyttäjäkokemuksen täytyy tuntua turvalliselta. Hän oivalsi, että turvallisuuden kokemusta tuottavat selkeys, puhtaus, yksinkertaisuus ja pyöreät muodot. Terävät muodot ovat jo muinaisissa kulttuureissa ymmärretty aggressiiviseksi, kun taas pyöreät muodot symboloivat lämpöä ja pehmeyttä. Ja ihminen. Kuinka paljon ihmisessä on teräviä, kuinka paljon sussa on teräviä kulmia tai sun aivoissa? Me ollaan kaikki ihmisen mieli, ihminen. Me ollaan tällainen, niin kuin, me ei olla lineaarin, me ei olla jana, me ei olla laatikko, me ei olla laatikkoviiva, vaan se kokemus muodostuu tällaisesta maailmasta ja tämä pitää ymmärtää. Tämä on niinku hyvä, että kun no, siellä nyt konsultit puhuu ja kaiken näköistä muuta, mutta sitten mä oon niinku johtaja, mulla on pomo, se asuu Amerikassa, ja sitten mä oon Nasdaqin pörssiyhtiössä, ja mulla on kvartteritavoitteet, ja mun strategia on niinkin hieno kuin kannattava kasvu. Niin miten sä tämmöiseen niinku yhteisön tuot tämän sun ajatuksen? Tai miten tämmöisen johtajan, kun se tiedetään, että okei, hinta on huono strategia, se on aina se race to the bottom ja kisa siitä, kuka saa huonoimman diilin, ja kannattaa niin kuin heikoimman systeemin, niin niin mikä on sun ohje? Se ohje on se, että totta kai se johtaja viihtyy siellä Excel-maailmassa ja se nauttii siitä, että kun se käyrä menee ylöspäin siinä kuvassa. Mutta pointti on se, että se, joka tekee sitä työtä ja suunnittelee niitä asioita, niin sille se asia ei ole tärkeää. Eli siellä on paljon suurempi niin kuin arvomaailma ja tavallaan tunteet, jotka sitten loppujen lopuksi vaikuttaa siihen. Ja se matka sieltä Excelistä niiden ihmisten tunteisiin, niin se pitää ymmärtää. Ja se ei ole lineaarinen se prosessi. Jos mä ymmärrän sen, niin miten mä sen sitten teen? Sä teet sen käytännössä sillä tavalla, että sä lisäät sinne organisaation dialogia, sä lisäät sinne organisaation enemmän fanaattista niin kuin opiskelua siitä, että mistä asiakaskokemus muodostuu. Sä lisäät enemmän niitä asiakaskokemuksen treenejä. Me treenataan, me harjoitellaan, me bongataan parhaita kokemuksia. Kun joku tekee hyvän kaupan, joku tekee jonkun hyvän jutun, niin me fanaattisesti ollaan kiinnostuneita. Miten se teki, mitä siinä tapahtui. Ei vaan siitä, että minkälaisen tarjouksen teki, vai miltä se tarjous näytti, mitä sanoja sieltä käytettiin. Miten se katsoi sitä asiakasta, miten se hoiti jonkun reklamaatiotilanteen. Eli me ollaan fanaattisen kiinnostuneita siitä, että miksi joku sitten kuitenkin onnistuu paremmin kuin joku toinen. Ihan lyhyesti tähän loppuun, niin onko Suomessa hyviä esimerkkejä? Kyllä meillä varmaan niitä on, mutta tällä hetkellä meillä on niitä liian vähän. Ja nyt jos me halutaan niin kuin jotenkin säilyttää sellaista hyvää mainetta niin kuin kansainvälisesti, meillä pitää tulla niitä aika nopeasti, aika hemmetin paljon enemmän, koska meillä käy oikeasti ohrasesti tässä muuten. Niin hinta on huono strategia.
Niin se on todella huono. Kasvu on huono tavoite ja hinnan adeltaminen on huono tavoite. YT:t, niin kuin se, että me tällä hetkellä näitä asioita pyritään ratkaisemaan sillä, että pidetään YT:tä, lyhennetään palavereja. Se on niin kuin tällä hetkellä se ratkaisu, miten me niin kuin noustaan tästä. Ja se ei ole se ratkaisu, vaan siellä pitäisi olla laadukkaampaa ajattelua, aikaa ajatella ja aikaa ymmärtää sitä, että miten me tuotetaan erinomaisuutta, koska meillä on täällä kaikki mahdollisuudet siihen. Mahtavaa. Hei, jos on kysyttävää, niin nyt vaan chatboxiin ja voi jälkeenkin päin laittaa tota meille viestiä, jos haluatte. Ja näin päin pois. Ilona, sulla oli tota 5 pointtia, mitä sä halusit nostaa, tai en tiedä, onko niitä 5, niitä on 4 pointtia, mitä sä halusit nostaa tähän loppuun. Ensimmäinen pointti on se, että teidän asiakaskokemuksen johtamisesta jokaisen asia. Se on jokaisen asia, se on joka ikisen siivoojan asia, se on jokaisen asia, koska jokainen tuottaa sitä fiilistä sinne organisaatioon, ja se fiilis näkyy asiakkaille. Sitten oli tämmöinen, kun kysy enemmän miksi-kysymyksiä. Mitä se sillä tarkoittaa? Että me ei vaan pohdita sitä, että mitä me tehdään tai miten me tehdään, vaan meille tulee enemmän syvällisempää ymmärrystä, että miksi näiden asioiden tekeminen on tärkeää. Ihminen haluaa ymmärtää miksi, ja kun ihminen ymmärtää miksi, niin sitä ei tarvitse motivoida. Tämä on niin kuin sitten se motivaatio lähtee jokaisesta sisältä. Sinne organisaatioon tulee semmoinen yrittäjämäinen fiilis, jossa jokainen haluaa osallistua siihen asiakaskokemuksen tuottamiseen. Yes, okei. Okay. No käytä enemmän aikaa ajattelemiseen. No tästä mä oon jo puhunut siihen ajattelemiseen. Ajattelu ei synny sillä, että meidän ratkaisu on se, että nyt me lyhennetään palavereja. Meidän pitää laadukkaampia palavereja, erilaisia palavereja. Meidän pitää lyhyempiä palavereja myös, mutta meidän pitää myöskin varata aikaa sille ajattelulle, koska uudet aivoradat aivoihin ei synny, jos ei meillä ole siihen aikaa. Ja vasta sitä kautta me pystytään ruveta rakentamaan älykkäämpiä juttuja myös tuonne nettiin. Onko toi niin kuin vähän sama sitten, kun sä oot lomalla, niin sulla alkaa tulla uusia ideoita? Se on just näin. Kato se valtava ajatuspurskahdus, mikä tulee siinä kohtaa, kun sä sitten oot siinä niin kuin täysin tekemättömässä, siinä kiireettömässä fiiliksessä, koska silloin sä rupeat kuulemaan niitä syviä ajatuksia sun mielessä. Mulle tulee aina hirveästi ajatuksia, kun mä oon suihkussa. Se on niin kuin no, mutta koska sä rentoudut, niin. Sun aivot rentoutuu. Se on ihan selkeä juttu, sun aivot rentoutuu, mutta kuinka rentouttavia on keskimäärin meidän organisaatioiden palaverit tällä hetkellä? Ei siellä ole niin kuin rentoudessa tietoakaan. Siellä juostaa paniikissa, sinkoillaan, törmäillään. Ja toi netti, miltä se näyttää tällä hetkellä, niin siinä on tulos. Yes. Kiinnostuu enemmän ihmisestä ja siitä, miten kokemus muodostuu. Koska at the end of the day, we are people. Tämä oli hyvin sanottu. Hei, kiitos Ilona sulle erittäin kiitos. Paljon tästä. Ja niille, jotka huomenna haluaa tulla kuuntelemaan, meillä on huomenna webinaari ennen hiihtolomasesonkia, niin puhutaan vähän, että miten verkkosivuja tulee kehittää. Yrjöllä Tomin kanssa vedetään tämmöinen verkkosivu throwdown, missä käydään läpi semmoinen 6-8 verkkosivuja. Ja sitten ei roustata, mutta ollaan käyttäydytään nätisti. Kiitos. Tämä on ihan mahtavia ne sun. Analyysit. Kiitos tästä ja hei, erittäin hyvää työpäivää, jos on 11 lounas, sinne kerkeä. 3 minuuttia meni yli, moi!